Joo, iltaa tässä, että tässä sitä iltaa, ilta menee ja mä otin iltapalaa tohon ja samalla sitten rupesin pitkästä aikaa vanhojen muistojen kunniaksi tai sillä, että miten kaikki alkoi, kun ne rupes tekemään elokuvia, niin katsotaan siitä ensimmäinen elokuva. Minkälainen elokuva on, niin meillä on nyt katsellaan elokuvana Kummeli Story. Katsotaan nyt pitkästä aikaa ja tää on tullut vuonna 95. Erittäin helmi, se on hyvä, niin katsotaan niin kuin vanhojen ajan kunniaksi, eli miten kaikki alkoi, kun alettiin tekemään elokuvia, niin minkälaisia elokuvia, niin sitten mennään eteenpäin. Ensiksi tästä lähdetään nyt, mä en katso niitä sarjoja nyt, niin olisi voinut katsoa kaikki ihan alusta asti sitä sarjoista, mutta lähdetään elokuvan pariin. Ja tästä pientä iltapalaa sitten, vähän jogurttia, kaksi leipää ja energiajuomaa. Kyllä näillä pärjää tämän illan tässä, eli jotain hyvää piti ottaa, jota taitaa kevyttä jogurttia ja tollasta. Eli joo, mä rupeen kattoon elokuvaa ja tämmöstä, eli tästä lähtee ennen nukkumaanmenoa tämmönen pieni ilta tässä vielä, eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.